HSL:n 19.6. toteuttama lipunmyynnin uudistus junissa. Se oli vähän semmoinen, että aluksi ei ainakaan näitä luvattuja lippuautomaatteja otettu käyttöön, eikä oikeastaan ensimmäisenä päivänä ilmennyt muuta kuin sitä, että lippuja ei enää myyty junissa ja muuten mä pystyin suorittamaan työmatkat ihan niin kuin tähänkin asti. Eli leimaamalla matkakortin lukijalaitteessa ja jatkamalla omin päin. Siis ihan oikeasti näillä tietyillä juna-asemilla on pitkään seisonut semmosia HSL:n huputettuja, melko uusia lippuautomaatteja, semmosia, mistä voi ostaa uuden lipun tai ladata saldoa tai niin poispäin. Ehkä uudistuksen kannalta olisi ollut järkevintä, jos nämä kaikki automaatit olisi otettu käyttöön samana päivänä. Siis samana päivänä, kun tämä lipunmyynnin uudistus tuli voimaan. Eli nyt jos sä oot semmonen, joka pitkästä aikaa matkustaa junalla ja joka ei ole ollut tietoinen tästä lipunmyynnin uudistuksesta, niin sitten tämä kuuluttaja ääni vaan vittuilee sulle, että hyvä lähijunailija, lipunmyynti lähijunissa on loppunut. Ja jos sulla ei ole mitään laitetta, millä ostaa mobiililippua, niin sit sä käytännössä joudut jäämään pois seuraavalla asemalla ja maksamaan tarkastusmaksun, joka on 80. Että silleen, tietämättömiä laitetaan maksamaan näitä tarkastusmaksuja, niin johan HSL saa lisää tuloja. Aivan kuin palvelujen hintalaatusuhde ei olisi muutenkaan konttaillut viimeiset 5 vuotta. Ihan silloin ekana päivänä, toisin kuin luulin, niin en nähnyt yhtään lipun tarkastajaa. Ne tarkastajat on vasta ihan viime aikoina alkaneet lisääntyä. Ihan silleen, että joka toinen tai joka kolmas päivä nykyään joudun näyttämään lipun jollekin tarkastajalle, tai siis matkakortin. Mutta niin kauan kuin sulla on saldoa ylipäätään matkustaa näillä ylihinnoitelluilla junilla ja kulkuvälineillä, niin ei pitäisi olla mitään ongelmaa. Pelkästään työ- ja muihin matkoihin mulla menee siis tällä hetkellä 70 € kuussa. Että tämä on Suomen hinnastoa. Toisaalta mä onneksi kyllä saan myös työmatkatukea, kun mä oon kuntouttavassa toiminnassa, mutta paljon euroja menee tähän. Kallista lystiä. Ja sitten tässä on se, kun HSL:llä ei ole mitään kilpailijoita, niin se aina näkyy tässä palvelutasossa. Kun ei ole kilpailijoita, niin osa jätetään heitteille, eikä tämän kilpailun puutteessa läskistyvän tahon edes ole pakko välittää kenestäkään. Ja kaikkein huvittavinta on sekin, että kun mä oon katsonut HSL:n Facebook-sivuja, niin siellä on ihan enkunkielistäkin kritiikkiä siitä, että muun muassa nämä ratikat on aina vähintään 5 minuuttia myöhässä. Mikä on kyllä toisaalta totta, sillä aina kun mä oon päättänyt, että koetanpa nyt mennä ratikalla, niin hyvin usein on käynyt niin, että mä oon kävellen nopeammin perillä kuin jos mä odotan sitä sporaa siellä. Koska se ratikka ei tule ajoissa. Siis mun mielestä junatkin on luotettavampia. Mutta kaikki tämmöiset, mitkä kulkee samoilla väylillä kuin autotkin, niin niiden kanssa saa varautua myöhästymisiin ja aikataulujen heilahteluihin. Joskus kun mä oon vaikka tullut Gnummen suunnalta Helsinkiin ensin junalla ja sitten vielä joutunut jatkaa rautatien torilta vaikka bussilla johonkin, niin sitten aina bussien kohdalla ne aikataulut menee ihan villisti, että välillä saattaa joku bussi mennä ihan mihin aikaan sattuu, siis ainakin mun mielestä. Tämmöiset niin kuin tiheän keskusta-alueen linjat, niin ne on selvästi enemmän myöhässä tai enemmän niin kuin sekaisin. Kuin vaikka semmoisilla harvemmin asutuilla alueilla. Muutenkin se rautatientorin tää bussiterminaali, niin se on vähän semmoinen, siinä ne bussit vähän menee silleen, hiukan väkinäisesti, mutta jotenkuten niin, että ihmiset saadaan tiettyihin paikkoihin tiettyinä aikoina. Et aina kun mahdollista, niin mieluummin välttelen kokonaan sitä ydinkeskustaa. Mut se mua kyllä ihmetyttää, että
Siis vaikka mulla on älypuhelin ja mulle tää lipunmyynnin muutos ei ole tuonut mitään ongelmia, niin silti mua kyllä ihmetyttää, että miksi niin kun selvästi tunnutaan olettavan, että kaikilla on nykyään älypuhelimet tai matkakortit tai semmoset. Siis sehän on kyllä hyvä, että periaatteessa nämä konnarit, siis konnarit, jotka nykyään siellä on, niin periaatteessa on hyvä, että ne kuitenkin silleen on valmiita neuvomaan tämmöisiä yksinäisiä ihmisiä, jotka on ihan pihalla tästä muutoksesta ja joilla ei ole mitään tietoa, että miten toimia näiden uusien tekniikoiden kanssa, niin niitä onneksi ainakin periaatteessa neuvotaan. Mutta on se silti kyllä aika kömpelöä, että sä et enää voi esim. Totaalisessa hätätilanteessa ostaa lippua vaikka kolikoilla. Koska joskus voi sattua niin, että sulla on kiire johonkin ja sä oot unohtanut matkakortin tai jonkun muun semmosen ja sun pitäisi tosi nopeasti päästä johonkin, niin enää ei ole mahdollista. Eli pahimmillaan, jos sä unohdat jonkun asian, niin sä voit joutua maksaa tarkastusmaksun. Et vaikka tätä miten pohtis, niin kyllä tää tuntuu vähän semmoselta rahastuskeinolta. Eli siltä, että kun yhä useampi pakostakin joutuu siihen tarkastusmaksuun, niin HSL saa sitä kautta lisärahaa omien kokoustensa viinoihin. Mutta siis siinäkin tilanteessa, vaikka tätä lipunmyyntiä ei olisi muutettu, niin esimerkiksi jos sä olisit ostanut käteisellä matkaan Helsingistä Gnummelle, niin se olisi maksanut 8 €. Siis 8 € noin 40 minuutin matkasta, että tämmöistä tää nykyään on. Eli saa olla kyllä aikamoinen nörtti nykyään, että selviää näissä HSL:n nykysysteemeissä ilman mitään ongelmia. Ja sekin, kun mä sanoin tässä aiemmin, että multa menee matkoihin 70 € kuussa, niin se perustuu ihan tarkkaan laskelmaan, että työpäivinä menee vaikka näin monta euroa näihin lippuihin ja niin poispäin. Jostain mä olin lukenut, että tää mobiililippu, jonka siis voi ostaa puhelimen ja HSL:n oman sovelluksen kautta, niin se olisi jopa kalliimpi kuin tämmönen matkakortilla lunastettava lippu. Eli enpä taida jatkossakaan ostaa mobiililippua, mikäli matkakorttisysteemistä pidetään kiinni. Koska tällä hetkellä matkakortti on kustannushyötysuhteiltaan paras tapa matkustaa mulle, ainakin PK-seudun sisällä. Ja nämä ykkös-, kakkos- ja kolmosliput menee muistaakseni sillä tavalla, että jos sä ostat ykköslipun, niin sä voit matkustaa vain yhden niin sanotun vyöhykkeen sisällä. Kakkoslipulla sä pääset matkustaa kahden vyöhykkeen sisällä ja kolmoslipulla sä voit matkustaa koko HSL-alueella. Kannattaa myös kiinnittää huomiota, että ykköslipulla on noin tunnin voimassaoloaika, joka siis käytännössä tarkoittaa sitä, että sä voit tehdä sillä ykköslipullakin, sä voit tehdä vaihdon sen yhden tunnin aikana, mikäli sun matka ei kestä tuntia pidempään. Kakkoslipulla on tunnin ja 20 minuutin voimassaolo ja kolmoslipulla pääset matkustaa 1 tunnin ja 40 minuuttia. Tällei se muistaakseni meni. Mutta eipä tässä kaiketi sitten muuta, että kuulemisiin ainakin.